läpitte ensiksi. Kun muista noita näppäimiä. Sitten vaan hiiviskellään ja ihmetellään. Saako saalista vai ei? Tuolla on jotain, tuolla lehden tykönäkin on jotain. Mut mitähän lie? Hetkinen, mä tyhjennän vielä ton chatin tosta, koska sitä... Siinä näyttää olevan aika paljon kaikkea jo. Semmoista, mitä siellä ei tarvis olla nytten näkyvillä. Näin. Noniin. Sitten jatketaan. Mennään tuonne lehteen. Käydään siellä. Kerkin katsoa tota villisikaa sitten vähän myöhemmin. Hetkinen. Anni. Jatketaan. Some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Yep. Laita mulle kuule koordinaatit. Mikäs se olikaan sitten se puhelin?